Okay, this is the last time man that you're living on Chicksong. Aber du meinst, was soll heute das sein? Nein, ich meine, das soll was so? Erra, nimm da, Reppe, dem ist Kupi einen. Yes, ja, wir sind das in der Tantaga, sind dann etwa Rumpu in Aren, wir sind dann mit meinem Mann, ich weiß, wenn ich kaum ist, boi. Hän nimensä on Jorma Alkot Kettunen ja kaikki ystävät tämä on tänne vain Jommis. Kitaristi myös meidän työssämme on. Ja hän on tässä. Hän soittaa kitaraa ja nimeltään hän on Jukka Tapani Naminaala Risteppä, eli Krisu. Tuo. Herran lensi etelään. Vuosi sitten lamaa viettämään. Palannut ei ole sieltä vieläkään. Maija, Maija, miksi lähti pois? Eikä sentään luonani parempi hoi. Heitä kaikki humputukset mielestäs pois. Ellei niin käy, kuolen varmaan ikävä.